taitaa noit juoksuks nytten ja jalat tuntuu, että ne on ihan betonia, saatana on jalat, kun ei ne liiku mihkään. Jalat on ihan kuin betonia pelkää. Ja ulkona sataa vaan niin saatanasti, että mulla on vaan tällaiset kengät ja jalat on ihan kuin perkele betonia pelkää. Sitten onneksi on laina tää sateenvarjo, mikä mulle tuli lahjoituksen jees messissä, niin vittu, mä en tiedä miten voi olla jalat ihan perkeleen betonia, saata. Mä yritän mennä koko ajan, niin ne on ihan jalkataipeista. Tuossa jalasta ylöspäin, kun lähdetään polviin asti, niin sitten siitä kohta tuntuu pelkelee ihan saatanasti betonia jalat on. Ihan betonia. Ei ne liiku mihkään. Vaikka mä menin ihan saatanasti täällä, niin ei toimi, ei toimi. Mut nyt mä kiirehdin. Ei muuta kuin mukavaa sateista maanantaina kaikille.